Ukkosen paitakin jo kastuu. Tää rupeaa olemaan melkein jo ihan oikein keikka. Melkein hiki. Melkein innostunut ilmapiiri. Melkein hyvä yleisö. Melkein hyvä bändi. Tekis mie sanoa jotain, mut kun ei pysty. Melkein olisin halunnut sanoa jotain. Viritelläs vähän. Ollaan ammattilaisia, me oikein viritetään nää kitarat. Aaltonen näköjään viritti koko biisin ajatus äsken. Se on justi kun rupee noin tuottajahommia tehdä viikatetta ja kaikkea muuta oikeata taidetta, niin sit pitää vittu kitaratkin virittää. Niin. Ja miten se tuo Tutti Ritari, niin virittikö se sitä rusinatteen miten? Me nähtiin kun se viritti takahuoneessa sitä. Saatana mikä vinkkuminen kuusi. Lisää! Lisää, Tutti Ritari! Ja Tutti Ritari antoi lisää. Ja enemmän. Eikä sitä lapsille kerrota. Tutti Ritari totesi tossa keikan jälkeen, tää on muuten ihan totta. Sano tälle näin, että no niin, onneksi tää paska ohi, niin pääsee oikeisiin töihin. Miettikähän lapset, jos täällä on vielä jotain jäljellä. Niin siellä on joo. Tutti Ritari on huijausta. Se on vähän niinku joulupukki, sitä ei oikeesti ole olemassa. Se on vaan näyttelijä Tampereen kaupunginteatterista. Tutti
Jouni, tuu pois sieltä, ettei tarvi